Tämähän on niinku nykyään ihan naurettavaa tämä, mihin tämä kirjastolaisuus on niinku mennyt. Eihän sillä enää ammattitaitoisia ihmisiä ollenkaan. Joka päivä joku uusi juttu on hip. Tämä on niinku semmoinen hybris. Me ollaan niinku lähdetty johonkin hypeä tavaratalon taikamaailmaan. Ollaan vaan siellä kivaa äärellä. Mikä ei saa vaatia niinku ihmiseltä mitään. Haastetta ei saa olla. Ja meidän johto taputtaa käsiä, että hei, tällaista lisää. Missä on ne, niin kuin ne työn raskaat raatajat, ne aidot ihmiset, jotka niin kuin oikeasti tietää ja hyssyttää hyllyä välissä? Ei niitä enää ole. Toinen, mikä niin kuin ajattaa tässä, että koko ajan vaan niin kuin hössätetään jostain kellutuksesta, että nyt vaan kokoelma kelluu. No miten se voi kellua, kun kaikki muutkin kelluu, ja sitten vaan ollaan, niin kuin, että tässä on hyvä, katsotaan mihin se kirja menee. Eihän se mihinkään päädy, jos se kelluu. Pohjaan se menee, tämäkin laiva, ihan varmasti. Tämmöistä se on nykyään kirjastolaisen elämä. Yritä siinä sitten pitää sivistyksen lippua korkealla. Tämä on semmoinen humpparalli koko saatanamaa. Ennen oli muuten vähän paljon parempi.